Ylen uimarantakyselyssä kartalle on saatu satoja suosikkirantoja. Suonenjoella Pohjois-Savossa lomailevan helsinkiläisperheen äiti tietää hyvän uimarannan vaatimukset. Ainakin semmoinen, että se on turvallinen lapsille, että se on niinku se tärkein. Tässä on mukava toi pohja, että ei syvene liian nopeasti. Että se on ainakin semmoinen kriteeri numero ykkönen. Yle Uutisten uimarantakyselyyn on tullut yli 900 ehdotusta ympäri maata. Yksi suositelluista uimarannoista on tämä Suonenjoen Kaatron uimala. Täältä löytyy myös vesiliukumäki. Kokeillaanpa, miten se menee. Suomessa on nykyisin noin 300 EU-uimarantaa. Se tarkoittaa, että rannalla käy uimakaudella vähintään 100 ihmistä päivässä. Uimarantojen palveluissa on isoja eroja. Viihtyvyys on tärkeää, mutta lopulta hiekka, vesi ja ranta ratkaisevat. Kyllä se kuuluu kesään varmasti se, että pääsee joko järven tai meren rannalle, että se on varmasti meillä suomalaisilla tärkeä kesänviettotapa. Tosi lämmintä. Kuinka monesti oot ehtinyt jo uida tänä kesänä? 3 päivää on ehtinyt uida. Suomessa on arviolta 2000-3000 yleistä uimarantaa. Kuopiossa Väinölänniemi on erittäin suosittu. Legendaarista rantaa kuvattiin kyselyssämme yksinkertaisesti parhaaksi. Hyvää hiekka ja hyvä semmoinen, missä pystyy uimaan, niin se on tärkeintä. Pehmeä hiekka ja tietty hyvää porukkaa. Hienoa.